Erittäin pettynyt tietenkin. Ei pystytty kotiyleisö edes tekemään yhtä maalia, niin kyllä tässä pettynyt on. Et paljon asioita jäi tekemättä. Mitään muuta ruoti omaa peli huoneilta itseltä ja muuhun mä en halua kommentoida. Epäonnistunut. Mitä muuta sanot toisesta erästä? No paska. Oltiin surkeita. Nobody.
kyllä tässä riemun mielellä uusiin hommiin taas lähdetään intoa puhkuen suorastaan. Täytyy vaan sanoa, että on harmi, että pojilla on kolme vielä kaksi viikkoa lomaa jäljellä, että tässä olisi mielellä aloitettu vaikka tänään. Minkälaiset tunnelmat itselle jäi tästä tiedotustilaisuudesta ja nyt tästä eteenpäin? No kyllä mulla on ollut tässä hyvät fiilikset koko ajan siitä lähtien, kun nimet paperiin saatiin. Susta tulee nyt täysin lahtelainen, mitä se sitten tarkoittaa? Lahtelaisuus tarkoittaa sitä, että mä muutan koko perheeni tänne Lahteen asumaan, sitä se tarkoittaa tietenkin. Ja toivottavasti mä opin myös lahtelaisten tavoille, jos ne on jotain erikummaisia tapoja. Mä en tiedä, onko ne mitään semmosia, mutta kuitenkin. Niin koko tivoli tulee tänne ja me ollaan samanlaisia lahtelaisia kuin muutkin, koska kyllä mun mielestä se on niin se perusjuttu, että jos sä tuut johonkin valmentajaksi, kyllä sun pitää tulla ensinnäkin paikka.